No niin, morjesta kaikille ja se olisi taas tää keskiviikkopäivä Pulkassa ja nyt lähdössä kotiopäin tästä ja kahvia laittamaan tästä kahvia ja tällaista, että kahville menossa justi. Keittää kohta kertaan kunnon kahvit. Mä jo vielä ennen kuin mä lähdin, niin kerkisin yhden kupin juoda tänään tuossa yhden kupin kerkisin hörppää. Kerkisin vielä kupposen hörppää ennen kuin mä tästä kotiopäin sitten lähdin, että mukavasti on tää keskiviikko mennyt ihan rauhalliseen tahtiin tässä ja tällaista niin. Ja tällaista niin. Kyllä se tästä niin menee ihan mukavasti tääkin päivä tästä, kun pääsee sitten kohta laittaa kunnon kahvit keittämään ja tällaista, niin eiköhän se tästä saada sitten tää päivä Pulkkaan, kun saadaan ne kahvit keitettyä ja muutenkin. Se on vähän tämmönen ollut niinku sumuista, sumunen ilma, tänään ollut vähän sumua ja muutenkin tällainen viileä, sanokaa viileä jo. Sitten tuli hommattua sormuksen hommasin, nyt mulla on siinä sormus. Siihen hommasin tollasen sormuksen, tuli hommattua. Eli tommonen sormuksen hommasin. Hommasin, kun mulla on tässä näitä muita sormuksia. NHL sormus, pääkallo. Ja sitten kolme tähteä ja tommonen kantasormus. Tai mikä onkaan sitten, niin tuli hommattua. Joo, mitäs teillä muilla menee? Meikäläisellä menee ihan mukavasti tää päivä tästä. Tää on tämmönen, onneksi meikäläinen nyt on vähän jo aikaisessa tänään, ettei ne oo sitten vasta kotiin lähdössä 4 jälkeen. Kello on kohta 10:50 vasta. Päivällä vasta, niin ei oo ihan nyt vasta menossa kotiin. Tai nyt menossa onneksi kotiin, mutta ei sitten vasta 4 jälkeen. Kun mä oon tällä viikolla ja viime viikolla mä olin koko ajan illassa tai meni vasta 4 kotiin. Ja nyt pääsee sitten kotiin tästä, niin pääsee se tästä sitten hyvin viettään iltaa sitten kotiin päin. Tällaista, niin eiköhän se tästä tää, katsotaan miten tää päivä tästä, tämä keskiviikko tästä vielä menee sitten muuten. Niin. Joo, ei muuta kuin tsemppiä kaikille keskiviikkoon ja se olisi kohta kahvitteluaika. Mitä se sitten ja joo. Katsotaan sitten minkälainen kahvittelu tästä saadaan aikaiseksi ja kenenköhän kanssa sitä katsotaan nyt. Katsotaan kuka tuolta tulee. Kuka se tuolta tulee tuolta päin? Kukahan se tuolta tulee? Kuka se sieltä tänne täältä tuolta kävelee tuolta? Kävelee joku tänne päin. Venataan tässä ja katsotaan, miltä näyttää. Nyt mennään kahville ja tällaista ja kysytäänpäs tästä, että näin. Katsotaan, kun hän saapuu. No niin, kuka se sieltä tulee? Kuka se joo, siihen tuli? Morjestua. Tässä on niin suoraan maakista taas. On myös niin joulua kahvitteemaa ja niin tuli just, vein äsken pyörä niin turvaan Jonneilta ja kun ne yleensä varastee sitä mun pyörää ja haluaa ajella siinä, niin lukittiin sen sitten tonne mummuaan. No, koska se on, niitä tulee video? Tänään. Ja niin. Nyt vaan sanoa, että tästä sitä jatketaan matkaan tonne viulua kahvitteen ja näihin kuvia, näihin tunnelmiin. Joo, täältä katsotaan tuleeko kahvittelusta video näihin kuvia tunnelmiin.